No niin, olen nytten luontorastilla. Ja mikäs tämä on? Tiedätkö? Niin, se on linnunpönttö. Mutta tiedätkö mitä tässä on? Linnunpöntössä on ylimääräinen reikä. Mikähän sen on tehnyt? Onko vuokrat jäänyt maksamatta? Vai mikä? Veikkaanpa, että jonkinlainen tikka siinä on käynyt kuitenkin naputtelemassa. Näinhän se on. Tai onko? Kysypä sitä joltakin viisaamalta. Miksi linnunpöntössä on ylimääräinen reikä? Ei me hirvetkään tiedä kaikkea.